Tällä videolla tutustumme Suomen vapaapalokuntaan ja sen toimintaan. Suomen palokuntatoimintaa koordinoi ja ohjaa Suomen pelastusalan keskusjärjestö. Vapaapalokunnassa miehistö toimii vapaaehtoisesti palo- ja pelastustilanteissa. Historiallisestikin VPK:lla on ollut suuri merkitys palo- ja pelastustilanteiden hoitamisessa. Ensimmäiset vapaapalokunnat on perustettu jo satoja vuosia sitten. Joo, eli kuinka laajaa on VPK:n toiminta Suomessa nykypäivänä? No se riippuu paikkakunnasta ja sitten maakunnasta ja alueesta, missä päin Suomea toimitaan. Että esimerkiksi kaupunkiseudulla se on hieman suppeampaa kuin kaupunkien ympäristössä tai sitten kun mennään tuonne maaseutupaikkoihin. Että esimerkiksi Kangasallahan tämä on hyvin laajaa, että täällä toimitaan sekä hälytysosaston puitteissa että muutenkin hyvin laajasti tässä palokunnassa ja hälytystehtävissä tehdään kaikkia tehtäviä, mitä palokunnilla vaan voi olla, mutta sitten jos mennään kaupunkiympäristöön, niin palokunnat on niin sanottuja tukipalokuntia ja se toiminta on huomattavasti suppeampaa sen hälytystoiminnan osalta. No palokunnan päällikön rooli on koordinoida ja ohjata sitä jokapäiväistä toimintaa ja johtaa palokunnan toimintaa ja sitten olla sen palokunnan hälytysosaston päällikkö ja katsoa, että kaikki suoritteet ja tehtävät, mitä palokunnalle annetaan, tulee hoidettua ja valvoa niitä ja myös valvoo harjoituksia ja muuta sitä palokunnan toimintaa päivittäisessä työssä. No, Kangasalla esimerkiksi palokunnan tärkein ja pääasiallinen tehtävä on tuottaa hälytystehtäviä Pirkanmaan pelastuslaitoksen kanssa tehdyn sopimuksen mukaan Kangasalan ja lähialueen kuntien kuntalaisille ja veronmaksajille. Mikä rooli VPK:lla on nykypäivänä vakinaisen palokunnan suhteen? No sekin vaihtelee vähän paikkakunnittain, että isossa osassa maaseutua ja maakuntia ei ole vakinaista palokuntaa ollenkaan. Siellä VPK hoitaa täysin tehtävät ja kaupunkiseudulla, niin kuin äsken mainitsin, se on pelkkä tukipalokunta monessa paikkaa. Ja sitten esimerkiksi Kangasalla toimitaan vakinaisen henkilöstön kanssa rinta rinnan, hoidetaan tehtäviä yhdessä ja erikseen. Se riippuu paikasta ja Suomen eri alueilla eri tavalla menee. Mitä vaatimuksia miehistön jäsenellä täytyy olla päästäkseen hälytyksille mukaan? Täytyy olla 18 vuoden ikä, lääkärin tarkastukset suoritettuna, kuntotestit suoritettuna ja sitten tietyt kurssit suoritettuna ennen kuin pääsee hälytyksiin ja käytynä toi perehdytysvaihe palokunnassa, että pääsee ensinnäkään kurssille ja sitten minimissään sammutustyökurssi, että pääsee hälytyksiin mukaan ja sitten, että pääsee savusukellustehtäviin, niin pitää olla sen jälkeen savusukelluskurssi tehtynä ja tietyt lisäkuntotestaukset. Ja siitä eteenpäin sitten tulee kursseja lisää ja tehtävät kasvaa pintapelastukseen tai muihin tehtäviin ensiapuun ensivasteeseen ja ne vaatii aina oma kurssinsa sitten. Tuleeko nyt äkkiä mieleen vielä jotain, mitä sä haluaisit kertoa näin yleisesti? Toi tuleva sote-muutos tietysti näyttää, että mikä sopimuspalokuntien ja VPK:iden rooli on sitten jatkossa vuoden 2019 jälkeen, että miten se näihin maakuntiin istuu ja miten niiden maakuntien kanssa toimitaan sitten. Miehistö osallistuu hälytyksiin vakinaisen palokunnan lisänä. Harjoituksissa käydään läpi eri palo- ja pelastustilanteisiin liittyviä harjoituksia, jotta oikeat tilanteet voidaan hoitaa turvallisesti. Miehistö toimii myös nuorten kouluttajina sekä ohjaajina. Kuinka kauan olet ollut mukana VPK:n toiminnassa? Olen ollut VPK:n toiminnassa noin 8 vuotta. Veljet saivat minut lähtevään mukaan, koska he kehuivat tätä harrastusta ja pitävät siitä. Onko jotain tavoitteita tulevaisuudessa kautta toiminnassa VPK:n liittyen? Pyrin pääsemään savusukelluskurssille, joka vaatii fyysistä kuntoa ja motivaatiota. Mitä pelkäät eniten palo- tai pelastustilanteessa? Pelkään, että juutun tai muuta semmoista tapahtuu, mikä vaikuttaa terveyteen. Mitä muuta yleistä haluat kertoa miehistön VPK:sta? Miehistössä pääsee todella paljon jatkokouluttautumaan ja yleisimpiä esimerkkejä ovat vesipelastuskurssi ja savusukelluskurssi. Ja myös sitten on vähän semmoisia erikoisempia kursseja, esimerkiksi kouluttajakurssit ja sen tapaiset kurssit. Nuorten toiminta on suunnattu 7-17-vuotiaille pojille ja tytöille.
18 vuotta täytettyään nuorten on mahdollista siirtyä osaksi miehistöä. Nuorille järjestetään myös leirejä pitkin vuotta. Lisäksi kesällä järjestetään suurempi kesäleiri. Perinteistä VPK:lle on myös kilpailut, joita järjestetään sekä miehistölle että nuorisolle. Mikä on sun mielestä mukavinta VPK:ssa? No se, kun pääsee tekemään jotain ja tytöt ja pojat on niinku tasavertaisia. Että niinku tytöt pääsee tekemään samat jutut, mitkä pojatkin. Entäs minkä ikäisenä sä tämän harrastuksen aloitit? 13-vuotiaana. Mitä kautta sä päädyit tämän harrastuksen pariin? No kun vanhemmatkin harrasti, niin sitten mäkin, niin koko perhe oli siinä. Paitsi mä, niin sitten mäkin ajattelin, että se olisi kiva. Mitä taitoja sä oot oppinut tämän VPK-harrastuksen kautta? No siis alkusammutus on ainakin se, mitä tarvii niin kuin muutenkin. Ja sitten kaikki nämä perusjutut, mitä muutkin palomiehet tekee. Niin kun pääsee kaikki tekemään samalla lailla kuin nekin. Voisitko sä ajatella tämän harrastuksen parista itselle ammattia? Joo, mä oon tähtäämässä hakemaan pelastusopistoa. Mikä asia tässä harrastuksessa on ollut haastavinta? No varmaan se opettelu perusselvitysten niin kuin järjestyksessä. Et niin kuin sitä ei voi osata vielä niin kuin kauhean hyvin, että siinä on aina harjoittelemisen varaa. Jos kiinnostaa niin kuin se, että mitä palomiehet tekee, niin kannattaa tulla kokeilemaan. Tämä on oikeasti aika hienoa.